valmiina. Paikalla. Teidän käskystä. Hei. Mikä on tilanne? Huomio. Heti paikka. Isänmaan puolesta. Hei. Isänmaan puolesta. Isänmaan puolesta. Huomio, arvokaa! Pysy siinä. Nyt tarkkana. Mitä pitää tehdä? Hiljaa hyvä tulee. Nyt tarkkana. Valmiina palvelu. Tässä ollaan. Suojatultaa!
Aina valmiina. Valmiina! Käskystä. Pysy paikassa. Pysy siinä. Valmiina ollaan. Pysy siinä. Ampukaa!
Ampukaa niitä! Nyt tarkkana. Pysy. Heidän käskys tänne. Pysy siinä. Täs lähde. Nyt ojaa hyvä. Pysy siinä. Ja hyvä tulee. Siinä. Rauhallisesti. Pysy siinä. Nyt tarkkana. Pysy siinä. Valmiina palveluksessa. Tässä ollaan. Mikä tilanne? По сторонам лучше смотри. Пиши.
Нам здесь врач нужен. Tilanne!
Lukko edessä! Pysykää paikoillanne! Älkää päästäkö niitä! Aina valmiina! Aina valmiina! Jätetään! Aseet aukeaa! Suojataan! Varokaa pojaa! Varokaa!
sulla nyt, pojat! Mitä lähti? Ne perääntyy! Vaunu lähestyy! Mikä on tilanne? Valmiina ollaan! Mitäs lähti? Vähän tuo. Paikallaan. Valmiina ollaan. Hei. Meidän käsin. Huomio. Siinä vähän koita leikin. Lisää maan puolesta. Valmiina. Se hoidetaan. Mikä on tilanne? Niin. Teidän käskystä. Paikoillanne! Huomio! Selvää!
Saarivaara! Hyökkäys vaunua! Huomio! Aina valmiin. Mitä pitää tehdä? Huomio! Vesta pakkiin! Teidän käskystä! Isänmaan puolesta! Ampukaa niitä! Valmiin. Huomio! Paikalla. Paikalla. Huomio. Thank you.
Подставляйтесь под пули! Вражеский пулемет! Вражеский пулемет! Leivälle. Korrake! Sekä paikoillanne! Isänmaan puolesta. Mikä on tilanne? Valmiina palvelukseen. Valmiina käskyyn. Valmiina palvelukseen. Mikä tilanne? Huomio. Valmiina palvelukseen. Ampukaa niitä!
Valmiina ollaan. Mikä tilanne? Teidän käskystänne. Paikalla. Huomio. Hoituu. Teidän käskystä. Isänmaan puolesta. Thank you.
Aina valmiina. Valmiina käsky. Heti paikallaan. Perkele! Siis vaan nyt pojat! Illa hyvä tulee. Se hoidetaan. Pysykää alhaalla. Valmiina käskyyn. Valmiina palveluksi. Aina valmiina. Käsky. Paikalla. Teidän käskystä. Selvä. Ара, быстро! Слышу скрежет металла. Сосредоточить огонь на пехоте! Thank you.
на пехоте! Наблюдаем.
ništa. Puolesta.
Tässä ollaan. Thank you.
Mikä tilanne? Mikä tilanne?